Tervehdys taas. Tässä nyt Tovi taas vierittänyt viime videosta, niin ajattelin tehdä pientä päivitystä, miten homma etenee. Tässä on nyt 3,5 viikkoa karhukierroksesta kulunut ja 3,5 viikkoa itse asiassa seuraavan kisankin, eli tonne Nuts Ylläspallassa 135 kilsaa. Eli aika lailla puolisvälissä tässä ollaan ja ne kisojen välissä. Ja kroppu alkaa tuntua jo ihan hyvältä. Että yllättävän pitkään se kuitenkin kesti toi palautuminen. Että en osannut ihan odottaa niin pitkää palautumisaikaa. Mutta näköjään se vaan vaatii tuommoista yli 20 tunnin suoritukset. Niin vähän pidemmän palautumista sille kropalle ja mielelle ja näin, mutta nilkka, se tosiaan kipeytyy aika pahasti siellä kisassa ja siinä pientä repeämää nilkassa se alkaa olemaan aika lailla palautuminen jo, tai siis palautunut jo, mutta se on vieläkin edelleen vähän sen jäykkä, pientä turvotusta on vieläkin. Ja mut eiköhän se tästä näin malttaa taas levätä vähän enemmän, kun kisa lähestyy nyt. Tässä tosiaan nyt vähän tuli innostuttua tossa taas treenaamaan, kun pääs tai alkoi kroppa tuntuu hyvältä, niin aloin tekee. Tossa viime viikolla tuli tehtyä 230 kilsaa yhteensä ja sunnuntain tuli tehty semmonen 5,5 tunnin lenkki. Ja muutama vähän kovempi semmonen vähän kovempi treeni tässä on kerennyt tekemään, mutta ei tässä vielä olla, että suurin osa on semmoista aika kevyttä lenkkiä eli ollut tässä palauttavaa. Eikä tässä enää hirveästi kerkeä tekemäänkään, että muutamia semmosia vähän vauhdikkaampia treenejä tässä vielä ja sitten mä juoksin tossa 1.7. juostaa Helsingin Trail Runin, se on 16 kilsaa tässä Teskeskuspuistossa juostaa ja se on hyvä semmonen viimeistelytreeni ennen Ylläspallaskisaa sitten. Ja mitäs muuta? Todella mukava, raikas ilma juosta tänään. Mulla on tänään tämmönen kevyt palauttava päivä. Aamulla kävin jo hölkkäilleen tossa 13 kilsaa ja nyt mulla tulee varmaan tässä joku puolisentoista tuntia täällä Keskuspuiston polulla ja mukavaa rallattelua. Mitäs muuta mä voisin jutella tässä? Avaudutaan nyt kunnolla, kun kerran ruvettiinkin tässä höpisemään. Täällä on vähän mutasta. Ei anneta sen haitata. Ei täällä paljon muita ihmisiä näy. Muutamia koira ulkoiluttajia, mutta polulla saa ihan yksin ja tallustella. Täällä Keskuspuistossa on kyllä näitä polkuja todella paljon ristirasti. Että täällä jos näitä ei tunne, niin aika helposti voi eksyä. Ja vaikka täällä tulee joka päivä juoksenneltua, niin kyllä tää niinku aina välillä ihan uusia mestoja löytää ja hyvin saa vaihtelua lenkille, ettei aina samoin polkuin tarvii juosta, kun pikkusen voi vaihtaa reittiä aina.
joka päivä. Ja tosi vaihtelevaa maastoa. Täällä on tämmöstä mukavaa kallioa ylös alas. Ja aika juurekkoista polkua suurimmaksi osaksi, että hyvää teknistä treeniä. Niin, mitäs tässä mun valmistautumisesta vielä? Nyt on siis aika 3,5 viikkoa ihan tasan tarkkaan ylläksi kisaa. Ja tässä varmaan viikonloppuna teen vielä viimeisen pitkän lenkin. Varmaan joku 4 tuntia. Sitten tosiaan se Helsingin treerani 16 kilsaa. Sitten varmaan tällä viikolla tässä, ehkä huomenna tai yli huomenna, joku vauhtikestävyystreeni. Ja sitten vielä sen kisan jälkeen varmaan vielä yksi, sen Helsingin treeranin jälkeen vielä yksi vähän kovempi treeni, ja sitten alkaa olla siinä. Sitten vaan kevyttä palattelua ja juoksutuntuman ylläpitoa. Mut pitää kyllä nyt rauhoittua vähän ton treenin kanssa, että viime viikon vähän innostui liikaa taas treenaamaan. Ei tässä kannata, tässä on niin lyhyt väli noiden kisojen välissä, että ei kannata mitään määrämättä ruveta tekemään tässä. Että oho. Pistäkää tuota noin, jos tulee jotain videoehdotuksia, niin pistäkää tuohon kommenttiosioon alas. Jos haluatte jotain kysellä mun valmistautumista tuohon kisaa tai ihan mistä vaan, veganismista tai muusta. Tuntuu, että ruokavaliosta mä oon jutellut niin paljon, että alkaa vähän niinku siihen tai siis tekee mieli jutella välillä muistakin jutusta ja vähän ottaa taukoa siitä, ettei koko ajan tarvii siitä ruokavaliosta jauhaa, koska ruoka on kuitenkin mulle ollut aina, se on pelkkä polttoaine. Ja elämässä on paljon muita tärkeimpiä asioita. Ja näillä mun videoilla voi tuntua tai saada semmosen kuvan, että mulla on vaan ruoka mielessä koko ajan, kun mä teen niistä koko ajan videoita. Mutta se on ihan päinvastoin kyllä asia, että todella vähän tulee mietittyä ruokaa nykypäivänä. Että se on tosiaan vaan semmonen polttoaine, mitä pyrkii saamaan tai riittävästi joka päivä sitä energiaa ja mahdollisimman puhtaasta lähteestä. Että pystyy tekemään niitä asioita, mistä nauttii tässä elämässä. Ja niin kuin polkujuoksu. Tänä vuonna on juossut ihan ylivoimaisesti enemmän kuin koskaan. Ja tuntuu, että mitä enemmän tää tekee, niin sitä enemmän tästä tykkää ja haluaa tehdä enemmän koko ajan. Pitää vähän yrittää malttaa, ettei tee liikaa kerralla. Eikä liian nopeasti nosta niitä juoksumääriä. Mutta se on aina semmoista tasapainon hakemista. Ja sitten kun haluaa niinku kehittyä nopeasti ja päästä niinku hyvälle korkealle tasolle, niin se on vähän semmoista siinä rajalla menemistä, että sen ylitreenaamisen kanssa, että
siinä pitää jatkuvasti kuunnella sitä kroppaa ja minkälaisia signaaleja se antaa. Milloin tarvii ottaa lepoa. Että ja milloin taas tarvii tehdä niitä todella kovia treenejä. Laittaa niitä tunteja liikoon. Että mut on tää kyllä ihan mahtava laji. Todella kiitollinen, että mä olen löytänyt tän. Ja todella kiitollinen siitä, että pystyy juosta näin paljon ja pysyy terveenä. Ja tää niinku yhteisöllisyys, mikä tässä lajissa on, niin se on jotain ihan mitä mä en ole ennen kokenut. Vaikka mulla on todella monesta lajista kokemusta ja koko elämän ajalta oikeastaan on tullut harrastettu urheilua. Että on tää hieno, todella hieno. Mulla on nyt 14 kilsaa kasassa ja tästä on joku 3 kilsaa vielä himaa, niin tulee joku 17 kilsaa tälle iltapäivälle. Ja teikä siinä, hei, niin pistäkää kommenttia kysymystä tuohon alas. Ja videoehdotuksia. Ja ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla.